Morjesta pöytään, se olisi taas Apassille haaste. Ensinnäkin pahoittelut, että tässä on taas kestänyt pari viikkoa siitä, että viimeksi kuvattiin, mutta se johtui kyllä ihan siitä, että meikäläinen vähän sairasteli tässä. Ja nyt ollaan jo voiton puolella, että ei tässä nyt mitään. Joten uutta jaksoa pukkaa nytten. Ensinnäkin kiitoksia tosi paljon palautteesta, niitä tuli tosi paljon. Ja kiitos etenkin siitä, että Crocodile Dundee herätti tosi paljon keskustelua. Ja aion jatkossakin tuoda, jos mä törmään vastaavaan keskusteluun jossain, niin sen mukaisia sitten tuotoksia myöskin sitten esiin ja keskustellaan siitä niin kuin järkevästi. Ja edellisessä haasteessa, niin mitä tämä Ville mulle nyt toimitti, oli tietenkin tämä Alejandro Hodorowski ja tätä häntähän me sitten tullaan nyt käsittelemään vähän niin kuin tarkemmin. Mulla on tämä Aron boksi käsittelyssä, tämä Blu-ray-boksi. Tämä pitää sisällä Fando Ulysse, El Topo, Holy Mountain ja Psycho Magic Healing Art. Ja ensimmäisenä meillähän on sitten käsittelyssä tämä Fando Ulysse, eli Fando ja Lys. Kyseinen teos on valmistunut 1968. Kertoo sellaista pariskunnasta, joka saapui semmoiseen Tsaar-nimiseen kylään tai semmoiseen mutamonttuun. Ja missä vaimo sitten vähän niin kuin puoliksi halvaantuu ja mies sitten, tämä Fando lähtee sitten raahaamaan sitten kylän läpi. Siellä sitten alkaa tapahtua mitä ihmeellisempiä asioita ja joka kohtauksen jälkeen sä odotat, mitä tulee seuraavaksi tapahtumaan. Kyseisessä teoksessa varsinaisesti mitään päätä eikä häntää ole, vaan tosiaan sitä haahuilua näytetään sieltä kylän läpi. Kyseinen teos on mustavalkoinen ja aivan taatusti helvetin halvalla tehty. Pidinkö kyseistä leffasta? Pidin erittäin paljon. Oli kunnon mindfuck-kamaa. Mutta elokuvan ehkä se suurimmaksi ongelmaksi muodostuu kuitenkin se, että tämä elokuva olisi ehdottomasti vaatinut värit. Koska Hodorowski, kun hän tuo niitä kuvia sinne esiin, ne on oikeasti tosi kauniita ja niissä on oikeasti joku pointti. Tässä se vähän niin kuin hukkui tämän niin kuin mustavalkoisuuden keskelle ja muutenkin tuntui, että se alkoi vähän jo tylsistyttään, silmä alkoi väsymään, olisi kaivannut jotain tosi semmoista kirkasta tai jotain semmoista tosi räväyttävää. Hän lähti enemmän leikkimään sitten semmoista tietynlaisessa sliisimäisyydellä, joka ei sitten välittynyt, koska värit puuttuu, niin ei välittänyt sitten mulle itse katsojana niin kauheasti. Itse tykkäsin esimerkiksi siitä mutamonttukohtauksesta, mistä alkoi ne muta-ihmiset heräilemään. Se oli oikeasti vähän jopa semmoinen zombiemainen fiilis tuli siitä. Ja tykkäsin siitä kohtauksesta tosi paljon. Elokuva oli helppo seurata. Jossain kohtaa mä aloin miettiin, että tämä varmaan loppuu oikeasti pian. Ja jollain tavalla mä jäin vähän niin kuin miettiin, että loppukohan tämä vähän sitten kuitenkin liian aikaisin. Mutta oikeasti mulle jäi tosi paljon tästä käteen ja oli hieno nähdä, että ennen vanhaan osattiin oikeasti tehdä todella vitun weirdoa kamaa, mutta silti tosi järkevää. Joten mä annan tälle tähtiä 3,5 kappaletta. Tutustukaa Alejandro Hodorowskin tuotantoon. Tää oli aivan mieletön kamaa. Mieletöntä kamaa ja aivan vitun varmasti tuun hänen loputkin tuotannut katsomaan, mitä häneltä löytyy. Mutta kuten mä sanoin, tää boksi pitää myös sisällään 3 muutakin leffaa. Ja seuraavaksi me käsitellään sitten El Topo, joka valmistui sitten 1970. Tämä kyseinen teos hän kertoo eräänlaisesta vapahtajasta, joka tulee lännen aavikolle alastoman poikansa kanssa todistamaan vaan, että kuva kuvasta seuraavaan kohtaukseen eteenpäin edetessä on vaan todistakseen vaan, että minkälaista teurastusta siellä on harrastettu. Ja oikeasti sitten kun ne ensimmäiset kuvat pamahti ruutuun, meikäläinen oli oikeasti monttu auki, jumalauta, että osaa tehdä vaikuttavaa kuvaa. Elokuva oli sitten jollain tavalla taatusti verrannollinen kuva ehkä vähän tähän Jeesus-tarinaan. Kuitenkin tässä käy tällä El Topolle vähän huonosti jossain kohtaa ja eräänlainen uudelleen herääminen sitten tapahtuu. Mutta se, mikä tämä El Topo pitää sisällä, antaa aivan käsittämätöntä kuvamateriaalia. Sä odotat oikeasti vesikielellä, mitä tulee seuraavaksi tapahtumaan.
mikälainen tulee olemaan se seuraava kohtaus, että mitä tässä tulee seuraavaksi tapahtumaan. Ihan vitusti sliisiä kamaa, semmoista, että ei saatana, että tämä on tuotu jo 70-luvulla oikeasti tällaista materiaalia, sillä ollaan mässäilty menemään. Esimerkiksi Hodorowski tykkää ruualla mässäillä. Ja sitten esimerkiksi se, että jos löytyy vammaisia ihmisiä, niin kuvataan tosi tarkkaan noita tynkiä, raajoja ja tällaisia. Että hän osaa tosi vahvasti käyttää niitä omissa kuvissaan. Elokuva oli kaikin puolen muutenkin siis yhtä... Sä katsoisit, niin kuin, sä voisit tätä elokuvaa periaatteessa laittaa niin kuin erilaisiin tauluihin. Ja sä kävelet vaan taulusta tauluun ja katsot, että mitä siellä tapahtuu. Ja sä itse voit päässä kuvitella sen. Oli sen verran vaikuttava teos, että se jäi mulle tosi vahvasti päähän pyöriin seuraavaksi 8 päiväksi. Mulla oli pakko katsoa toistamiseen se. Joten mä annan nyt sitten tähdet tälle ja tähtiä tulee 4,5 kappaletta. Yksi parhaita mindfuck-elokuvia koskaan tai what the fuck-elokuvista koskaan. Suosittelen vittu lämpimästi. Tää on se Hodorowskin semmonen suuri. Seuraavaksi Holy Mountain, joten painot takaisin sinne. Mä halusin tulla, moi vaan, tulla. Halusin lisätä tähän, että siis tämähän oli El Topo oli ensimmäinen niin sanottu midnight movie, eli toi John Lennon oli nähnyt tämän elokuvan. Okay. Sitten se lähti niin kuin levittämään sitä ympäri maailmaa ja siitä tuli iso juttu ja siis se oli nimenomaan sillä, että se oli aina niin kuin keskiyön jälkeen pyöritetty. Okay. Ja se pyöri joissain paikoissa niin kuin, siis vuosia. Mm. Ja siis siitä on tullut se termi niin kuin midnight movie. Okei, mä en tiennyt tätä. Kiitos. Mutta seuraavaksi me tullaan käsittelemään ehkä se merkkipaaluin tältä jätkältä ja ehkä se puhutuin, kaikista eniten saanut shokkiarvoja tuolla ympäri maapalloa, eli Holy Fucking Mountain, tai Holy Mountain, ollaan nyt sitten korrekteinyt kuitenkin. Kyseinen teoshan valmistui, ja ootas nyt... 1973 tosiaan, ja Cannesissahan tämä oli silleen, että siellä oli uskontoväki kävely ulos ihan ovet paukkuen ja ilmeisesti Vatikaanista asti otettu vähän kantaa asioihin. Tämähän kertoo sellaisesta Jeesuksen näköisestä hepusta, joka vetää raajattoman ihmisen kanssa vähän pilveä ja lähtee sen jälkeen haahuilemaan jonkun erittäin, erittäin pyhän kaupungin läpi, missä on sitten roomalaisia sun muita. Siellä alkaa sitten asioita tapahtua, mitä myöskin on kuvannollisia myöskin Raamattuun verrattuna. Taas kerran alkaa sellainen fucking trippi, että ei mitään helvetin järkeä. Elokuvassahan ei juonen kanssa varsinaisesti mitään tekemistä, vaan sä taas kerran mietit sitä, mitä vittua seuraavassa kohtauksessa sitten tapahtuu. Ja jumalauta, mitä materiaalia sieltä tulee. Ja siellä on sitten sitä shokkiarvoa oikeasti todella, todella paljon. Ja jos Hodorowskilta pitäisi joku just niin kuin mainita nyt, että kato se, että jos haluat oikeasti nähdä helvetin hyvän, vitun, oudon elokuvan, niin Holy Mountain on ehdottomasti se. Ja mä luulen, että mun kanssa helvetin moni on samaa mieltä, että tää on se Hodorowskin merkkipaalu. Ja vaikka hän on tehnytkin Santa Sagrea ja Tuskia sen jälkeen, niin silti ei niin kuin... ei ole mitään verrattuna tähän. Holy Mountain on jotain aivan mieletöntä, se on aivan uskomaton mestariteos. Mä oon ymmärtänyt kyllä, tai mä ymmärrän, miksi kirkkoväki on ottanut herneen nenänsä siihen, vaikka ei Hodorowski itse asiassa edes mainitse ketään suoriltaan tässä. Vaan se on ihan täysin verrannollinen ja ihmiset saavat itse tehdä omissa päässään omia ratkaisuita. Ja sen takia just on helvetin hienoa, että on tehty elokuva, joka on vitun outo, mutta se on silti ihan vitusti puhuttanut ihmisiä ja herättänyt tunteita niissä. Ja ne elokuvat on todella, todella harvassa. Joten mä annan tälle tähtiä ja mä en voi antaa tälle mitään muuta kuin 5 tähteä. Aivan uskomaton mestariteos. On helppo ymmärtää nyt, mistä esimerkiksi vaikka David Lynch on ammentanut vaikutteensa. Mutta nyt sitten se viimeisin teos, mitä Villen kanssa tuossa vähän, mitä Ville jo vähän sanoi, että odottaa meikäläiseltä, että mitä mieltä mä tästä oon. Eli Psycho Magic Healing Arts. Eli kyseessä siis, sano vaan sä oman mielipiteesi. Siis anteeksi taas tunkeuduin sun ohjelmaan, mutta siis mun täytyy sanoa, että siis tästä boksista, niin mä pistin tämän pyöriin ja olin sitä hohojaa, en pysty katsomaan. Varmaan, siis yleensä mä katson kaikki mitä mä oon ostanut, mutta niin kun, tätä en pystynyt katsoa. 20 minuuttia riitti ja mä ajattelin, että tää on nyt
vähän nyt on tämmöistä huruukko-hommaa, niin eiköhän tämä ollut tässä tämä homma. Mutta ei mitään, hei. Sulla oli joku mielenkiintoisempi pointti. Joo, mulla on vähän mielenkiintoisempi pointti tässä. Itse katsoin dokkarin ihan avoimin mielin ja olin itse asiassa hämmästynyt, että viihdyin tämän kanssa. Siis tämähän kertoo Psycho Magic, eli siis tämä Alejandro Hodorowski on itse kehittänyt sellaisen psykedeellisen hoitomuodon, millä tavalla hän niin kuin koskettamalla ihmisiä ja viemällä eri paikkoihin ihmisiä parantaa heitä. Mä lähdin nyt purkamaan tätä. No, ensinnäkin dokkari oli sinänsä pettymys, koska mulle jäi vähän Hodorowskista sellainen eräänlainen pienehkö narsistinen kuva, että hän niin kuin hän käy suoraan omia metodiensa kimppuun. Hän ei näytä esimerkiksi sitä, että miten ne ihmiset siihen transsitilaan on yleensäkin saatu. Jos nyt lähdetään niin kuin ensimmäiseksi sanoa, että miten siihen transsitilaan on saatu ihmisiä, niin ovat sienet, joissain tapauksessa pilvi ja joissain tapauksessa kaktukset. Mä itse veikkaan vahvasti, että tässä on kaktuksia käytetty, kun ollaan tuolla Meksikossa päin, tai sitten sieniä, niin ärsytti se, että ne oli jätetty kokonaan pois. Olisi ollut vitun mielenkiintoista nähdä se, että miten sehän transsitilan porukka on saatu. On mielenkiintoista nähdä se, että niin kuin mitä lieveilmiöitä se pitää myös sisällään. Esimerkiksi se, että sienistä aika helposti porukka ripuloi ja oksentaa. Ja olisi ollut mielenkiintoista se puoli nähdä myös, että miten tämä on tuotu esiin. Mutta Hodorowski on ihan suoraan vaan ohittanut sen ja aloittanut leffansa siitä, että näyttää, miten hän alkaa hoitamaan niitä ihmisiä, jotka ovat siinä transsitilassa jo. Joten tähtiä mä tällä annan 3 tähteä. Mielenkiintoinen, todella todella mielenkiintoinen aihe. Ja nämä vaihtoehtohoidot etenkin tuossa mielialalla on, miskä tätä nyt sanoisi? Että kun siis mielialaongelmaisilla vaihtoehto-hoidot ovat oikeasti todellinen tabu. Suomessa esimerkiksi aika helposti tarjotaan niitä mielialalääkkeitä. Ei missään vaiheessa olla esimerkiksi ajateltu näitä psykedeellisiä lääkkeitä käyttää. Ja nyt me sitten ihan oikeasti päästään siihen asiaan, miksi mä halusin tästä leffasta vähän puhua enemmän. Jolle te tienneet, niin ne, jotka sitä Apassin ohjelmaa ovat seuranneet, niin tietävät kyllä meikäläisen mielenterveysongelmat ja miten kauan mä oon kärsinyt masennuksesta sun muusta. Noin 10 vuotta sitten mä olin niin kuin ihan valmis niin kuin lähteä. Siis että mulla ei ollut enää kauheasti, niin kuin, mä olin ihan valmis, että vittu, mä puhuin eräälle mulle todella läheiselle ystävälle siitä, että mä sanoin, että mulla ei enää, niin kuin, mulla ei enää pää kestä tätä. Että mä oon niin kuin ihan poikki, että niin kuin Kaikki muut vie paitsi vittu mä itteni. Et kaikki tuntuu, että kaatuu päälle sun muuta. No kaveri sitten sanoi mulle, että hei, että tässä on semmoinen henkilö, ota häneen yhteyttä. Se hoitokerta maksaa 500 € ja hän tulee ja auttaa sua. Hän tietää kyllä, ketä mä tarkoitan. Mä en nimiä halua mainita, koska mä lupasin, että mä mainitsen nimiä ja ne ei ole mun mielestä kauhean oleellisia edes tässä tarinassa. Hän tuli sitten paikalle ja hän sitten otti minun musiikkimieltymykset esimerkiksi ylös ja tämmöistä näin. Ja sitten me aloitettiin se itse hoito. Ensimmäiseksi mulle annettiin vähän sieniä. Ja sitten se tarkoitti sitä, että mulla lähti toi vatta ihan vitun sekaisin. Mä ripuloin varmaan ensimmäisen tunnin ihan kunnolla silleen, että musta tuntui, että niinku mitään ei niinku. Kaikki tuli ulos vittu. Ja sen jälkeen alkoi tulee oksennus ja vesi ulos. Vettä piti juoda hyvin hyvin paljon. Mut sen jälkeen taas mulle annettiin taas lisää sieniä ja jotain litkua. Mä en nyt ole ihan varma, mitä se oli. Ja sen jälkeen mä vaivuin semmoiseen niin kuin unemaiseen tilaan, missä mä niin kuin makasin tajuttomana vessan lattialla. Ja mä katsoin ylöspäin niin kuin pesukone. Siinä oli pesukone, mutta se näytti niin kuin pilvenpiirtäjä, joka oli ihan tulessa. Ja sen jälkeen se pilvenpiirtäjä vaan niin kuin romahti sille. Brum. Ja mä nousin ylös sieltä ja mä olin ihan täysin pimeässä tilassa. Ja mä näin semmoisen pienen valkoisen pisteen. Ja mä lähdin sinne pientä valkoista pistettä kohti. Ja mä näin siellä semmoisen vanhan ihmisen naama ei näkynyt. Se oli täysin peitetty musta. Ja sillä oli pöytä edessä ja siinä oli 14 kappaletta valokuvia. Mitä se keräsi kaikki yksitellen silleen katsomalla mua jotenkin.
ja keräämällä ne kaikki yksitellä ja antamalla sen valokuvapaketin mulle. Seuraavana aamulla mä sitten heräsin. Mä olin niin... Vittu, musta tuntui, että se niinku... Se uni jatkui ja jatkui ja jatkui, mutta kuitenkin liian lyhyt. Ja mä heräsin siinä ja mä olin kuulemma nukkunut 12 tuntia. Ja mä nousin siitä ylös, mä kävin hakemaan appelsiinimehua ja mä kävelin suoraan parvekkeelle. Oltiin appelsiini, meillä oli semmoinen yleinen parveke, missä asuttiin. Mä menin sitten nyt sinne ulos ja otin appelsiini ja katsoin, että onpas vitun siisti keli, kello on 3 päivällä. Ja sitten se juoksi se henkilö mun perään, sanoi, että se on ihan jees, jos sä menet sinne parvekkeelle vähän tuulettumaan sun muuta, mutta laitetaanko eteenpäin ne housut jalkaan ja tälleen. Meikä on noin munasilta ei hillunnut sitten menemään sieltä. Mutta mikä tekee tästä tarinasta vielä ihmeellisemmän oli se, että seuraavan 14 päivän aikana, eli seuraavan 2 viikon aikana, mä joka yö poimin sieltä valokuvapinkasta, mikä se tyyppi antoi mulle siinä tripissä käteen. Mä poimin yhä valokuvan ja seuraavan yön aikana mä kävin läpi se valokuvan tapahtumat niin kuin juuria myöten. Ja mä heräsin seuraavan päivänä ja mä huomasin, että se asia käsitteli tosi vitun vaikeita asioita mun elämässä. Ja mä olin aika vitun ok niiden asioiden kanssa. Ja seuraavan 2 viikon jälkeen niin lopputulema oli se, että seuraavan 7 kuukauden aikana mä en käyttänyt yhtään alkoholia, mä en käyttänyt yhtään tupakkaa, mä en juonut yhtään kahvia, mä en juonut yhtään teetä, mä en käyttänyt mitään. Vittu, perustin kaiken vaan sille, että niin kun mä saan olla terve, mä saan itteni kuntoon. Ja tää oli vaan yksi ainut hoitokerta. Miettikää sitä, jos mä olisin saanut edes semmoisen pienen hoitojakson vaikka kerran 3 kuukaudessa. Missä tilanteessa mä olisin nyt tällä hetkellä. Ja se, että mitä mä sitten tein, mitä mä sen koin. Mä tein laittomasti, joo, te voitte tuomita mut siitä. Mutta ainakin mä tein vitun järkevästi tämän. Ja mä huomasin sen, että se tehosi ainakin mun kanssa. Me voidaan olla sitten asioista mitä mieltä tahansa, mutta mä kerron ainakin oman tarinani. Joten, niin. Uutta haastetta. Ei, hei, nämä oli ne, sitten, niin, mitä sait tuota 5 tähden leffadivarista. Niin silloin. Oli joo, ne joululeffat. Ne taisi unohtua mulle sitten. Joo. Kato, kun tässä on oikein tämä, mä huomasin, tämä jätkä oli laittanut sinne, että vittu, oman nimensä kato, DVD, Design and Creation. Niin ensimmäisenä. Eli nämä menee kaikki tuohon. Joo, eli Dragon Feast ja Jackie Chanin ehkä siis... Ei jumalauta tässä huonot kannet. No, ja sitten on Young Tiger. Joo, mä en oo nähnyt näistä mitään. Ja sitten on tää Nowhere to Hide. Tää on ilmeisesti sitten vähän laadukkaampi luulen. Aika siisti paketti, niin mä arvostelen ne seuraavaksi. No niin. Mutta, äläs vitun jätkä lähde mihin. Mitä? Nyt on muuten semmonen osuus, että apassi haastaa välillä. Ei. Mä oon saanut tässä nyt kokea vaikka ja mitä, mutta mä luulen, että Ville saattaisi olla avoimin mielen jopa näiden asioiden kanssa. Joten... Ei jumankauta, mitä sit joutuu tekemään. Joo, tiiäksä kun... Sulla on Viron historia vähän niin kuin hakusessa, varmaan sä ette tiedä oikein mitään. No voi, näin mutta voisi sanoa kyllä. Mulla on 2 virolaista leffaa, mitkä on niin kuin Viron ehkä elokuvahistorian tärkeimmät elokuvat. Ja näissä löytyy kaikista niin kuin suomalaiset tekstit. Tästä näin, eli Kevade, eli kevät ja viimeinen religia, eli viimeinen ristiretki. Siis oikeesti tää kiinnostaa mua. Siis mä en ole ikinä nähnyt yhtään virolaista elokuvaa. Niin. Joo, okei. Okay, joo, on hienoja paketteja. Joo, kevade, kevätkö, niin joo. Oli. Miltä vuodelta? Tää on 69. Joo, ja tää on 69. Eli 60-luvun virolaisia elokuvia. Kyllä, no, on tärkeimpiä leffoja silloin, kun oli kommunismin aika, niin okay. Virossa. Okay. Ihan todella merkittäviä elokuvia. Hells yeah. Mutta hei, te menette ottaa Videospacesta te menette YouTubeen ottaa Videospace-kanavan haltuun ja sitten joo, tila kanava video YouTubesta ja sitten myös käytte Facebookissa dikkaamassa kaikkea, mitä liittyy Videospaceen. No niin, kiitos. Kiitos, oli hyvä jakso. Yes. Hyvä. Yes. This is the life of a VHS man.